Morjesta. Tiesit sä, että sä voit muuttaa sun YouTube-kanavan fontti ja sen sun tieto- ja välilehden fontti? Häh? Niin, sun ei tarvi mennä sillä perinteisellä YouTube-fontilla, vaan sä voit erottua muista kanavista vaihtamalla fonttiin. Mennään katsoa, mitä se tehdään. Netistä löytyy tämmönen kuin YouTube Fonts Generator, ja tää itse asiassa toimii ihan mihin tahansa somepalveluun. Ole hyvä. Täällä pystyy muuttamaan tää fontteja sellaiseksi kuin haluaa. Taivas ei ole rajana, vaan on määrätty valikoima, ja tästä voi katsoa, että minkälaisia erilaisia vaihtoehtoja on. Ja näitähän on ihan valtavan paljon. Tää toimii niin, että mä kirjoitan tänne ylös tekstiin, ja huomaa, että toi teksti tuossa alhaalla vaihtuu samalla, ja se päivittää näihin fontteihin sen valmiiksi. Täällä on vaikka mitä ihania. Otetaan tuosta keskeltä tommonen tosi helposti huomattava muutos. Painetaan tuolta copy. Se kopioi sen mun leikepöydälle. Sitten mennään YouTube Studioon. Mennään täältä yksilöintivälilehdelle. Yksilöintivälilehdellä mennään perustietoihin. Ja täällä on kanavan nimi ja kuvaus, niin muokataan tuota nimeä. Nimi. Ja nyt mä liitän tän. Mä painan Ctrl V. Sinne tuli fonttimuutos, painetaan julkaise ja näytetään, painetaan että näytä kanava. Ja nyt mä näen täällä, eli tältä mun ATK-taviksen testilabran nimi tästä tämä näyttää. Eli nimi muuttuu, fontti muuttuu. No miten toi tehdään sitten tietoja välilehdellä? Tämä on maailman paras testilabra, siltä se näyttää nyt. Mennään tänne fonttigeneraattoriin, mennään tuonne, että... Noin, jo huutomerkki perää. Sitten otetaan joku muu tuolta. Tossa on aika siisti, tossa on kaikkia merkkejä sun muita hienoja systeemeitä. Mennään takaisin sinne YouTube Studio yksilöintiin. Ja täällä on mulla kuvauskenttä. Otetaan se, peistataan se sinne ja painetaan taas, että julkaise. Ja sitten sen jälkeen painetaan, että näytä kanava. Mennään tietoja välilehdelle. Ja wow, siellä se on. Yes, hienoa. No miten tää sitten perutaan, jos tuli virhe, että... Ei vitsi, mä haluan tän takaisin, niin ihan kylmästi mennään tänne, takaisin tänne yksilöintivälilehdelle, pistetään tänne ATK Labra. Noin, sieltä häviää ne muotoilukoodit, samoin tuolta pistetään vähän merkkejä, painetaan, että julkaise, noin, ja näytä kanava, tietoja välilehdet, niin sinne meni. Eli noi alkuperäiset tekstit kannattaa tallentaa itselleen ilman muotoilu jonnekin vaikka tiedostoon työpöydälle, jotta sitten voi palauttaa ne helposti, jos tässä nyt kävikin hassusti, että ei maistukaan ne muotoilut tai jostain syystä se menee mönkään. Kiva, kun katsoit, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!